Amisäätiö täytti viime vuonna 2013 40 vuotta. Samana vuonna juhlittiin myöskin AMI-EDUn ohjaavan koulutuksen 35-vuotista taivalta. Juhlan kunniaksi AMI-EDU julkaisi kirjan Tiheää ja robustia, jossa kerrottiin siitä, miten ohjaavaa koulutusta sekä tieto- ja neuvontapalveluita laajemmaltikin on tässä maassa kehitetty pitkälti AMI-EDUn johdolla kaikkien näiden vuosien aikana. Toimintavuosi oli monellakin tavalla haasteellinen, etenkin taloudellisessa mielessä. Sekä euroalueella että Suomessa jatkunut lama vaikutti negatiivisesti yritysten ja yhteisöjen koulutuskysyntään. Eli suomeksi sanottuna kysyntä laski edellisiin vuosiin verrattuna. Samanaikaisesti myöskin valtiovalta omissa sopeutuksissaan päätti vähentää sekä ammatillisen tutkintotavoitteisen koulutuksen että myöskin työvoimakoulutuksen hankintoja. Nämä johtivat AMI-säätiössä lievään liikevaihdon laskuun. Säätiö kuitenkin onnistui sopeuttamaan sekä henkilöstökulunsa että toimitilansa siten, että tilikauden tulos oli budjetoidulla tasolla jopa hiukan sen ylittäen. AMI-säätiöllä valmistui juuri äskettäin asiakastyytyväisyyttä mittaava tutkimus. Tutkimuksen keskeisin tulos oli se, että asiakkaat odottavat, että palvelun tuottaja ymmärtää kyseisen asiakkaan, yrityksen tai yhteisön liiketoimintaa sekä yrityksen edustaman toimialan erityispiirteitä. AMI-säätiö on tehnyt valintoja, strategisia valintoja niistä toimialoista, joihin se haluaa jatkossa keskittyä, joita se haluaa palvella. Eräs näistä toimialoista on rakennus- ja kiinteistöala, jossa korjausrakentaminen on keskiössä, kun kehitämme oppimisympäristöjä, kehitämme palvelutuotteita, kehitämme oman henkilökunnan osaamista ja ammattitaitoa. Eräs hyvin mielenkiintoinen kehittämisen alue on ymmärrys siitä, miten rakennus toimii fysiologisena kokonaisuutena. Tätä osaamista parantaaksemme ja tuotteistaaksemme olemme investoineet taitotaloon, oppimisympäristön, eräänlaisen simulaatioympäristön, jossa pystymme näkemään, miten eri lämpötilat tai kosteudet etenevät rakennuksessa erilaisissa olosuhteissa. Tämä ymmärrys auttaa meitä osaltaan palvelemaan siinä kehitystyössä, jolla toisaalta tavoitellaan energiatehokkaita, energiataloudellisia rakennusratkaisuja. Toisaalta tavoitellaan myöskin terveellisiä taloja, hyvää sisäilmaa ja sitä kautta hyvinvointia kaikille kansalaisille. AMI-EDU solmi syyskuussa Helsingin kaupungin kanssa ilmastokumppanuussopimuksen. Tähän samaan sopimukseen on liittynyt suuri joukko keskeisiä teollisuuden ja palvelualojen yrityksiä. Kaikkien yhteinen päämäärä on se, että hiilijalanjälki pienenee eri toiminnoissa ja vastaavasti ympäristötehokkuus paranee eri yritysten tuotannollisissa ja palveluprosesseissa. AMI-EDU on Suomen suurin ja vanhin kotoutumiskoulutuspalveluiden tuottaja. Meillä on hyvin suuri yhteiskunnallinen vastuu näiden palveluiden osalta. Se selittyy sillä, että yli 50% Suomen maahanmuuttajaväestöstä asuu AMI-EDUn markkina-alueella Helsingin seudulla. Kotoutumiskoulutus on usein oppija-asiakkaan näkökulmasta pitkä prosessi. Tämän pitkän prosessin varjopuolena on se, että ollessaan koulutuksessa henkilö on samalla poissa työmarkkinoiden käytöstä. Tästä syystä viime vuoden aikana AMI-EDU kehitti yhdessä työvoimaviranomaisten kanssa ja yhdessä useiden rakennusalan toimijoiden kanssa niin sanotun nopeutetun mallin NOPSan, jossa kotoutumiskoulutus
ja rakennusalan ammatillinen koulutus on integroitu toisiinsa. Ne tulokset, mitä tästä pilotista saatiin vuoden 2013 aikana, ovat rohkaisevia. Oppimistulokset ovat hyviä. Työntekijät ovat päässeet nopeammin työmarkkinoille eri yrityksiin harjoittamaan sitä ammattia, joka on heidän tavoitteenaan. Ja työnantajat ovat kokeneet, että näiden työntekijöiden ammattitaito ja myöskin kyky sopeutua työyhteisöön on ollut sitä luokkaa, että kokeiluja on tarkoituksenmukaista jatkaa ja laajentaa muille aloille. Vuonna 2013 AMI-säätiön hallitus teki päätöksen investoida uusiin oppimisympäristöihin. Säätiö osti 8500 bruttoneliömetrin kiinteistökokonaisuuden lähellä säätiön nykyistä taitotaloa, teki päätökset sen saneeraamisesta uusiksi oppimisympäristöiksi, ja tuo rakentamishanke käynnistyikin sitten syyskuussa ja jatkuu noin vuoden tästä eteenpäin niin, että vuoden 2014 syyskuussa pystymme avaamaan markkina-alueen nykyaikaisimmat aikuiskoulutusta varten nimenomaan suunnitellut tilat. Ja näihin tiloihin tulevat sijoittumaan kotoutumiskoulutus, kiinteistöpalvelut ja puhdistus- ja kotityöpalvelut. Suomessa nuorisotyöttömyys ja nuorten syrjäytyminen on varsin vakava yhteiskunnallinen haaste. Suomen hallitus päätti toimintavuoden aikana käynnistää yhteiskuntatakuun ja koulutustakuun. Ammatillisen aikuiskoulutuksen osalta tämä merkitsi sitä, että nuorten aikuisten osaamisohjelma, eräänlainen erityistoimenpideohjelma, suunnataan ja suunnattiin myös 20-30-vuotiaille nuorille aikuisille. Viime vuoden aikana panostimme erittäin voimakkaasti tuotekehitykseen. Tuotteistimme ja kaupallistimme yhteensä 32 uutta tuotetta tai tuotekokonaisuutta. Näistä tuotteista ainoastaan 8 on tutkintotavoitteisia koulutuksia ja yli 20 ovat nimenomaan henkilöstökoulutusmarkkinoille suunnattuja uusia palveluita. Näistä tärkein meille on luotsituoteryhmä, eräänlaiset asiantuntijapalvelut, kartoituspalvelut, joiden avulla yritys pystyy analysoimaan jonkin osatoimintonsa tämänhetkistä tilaa, pohtimaan sen osatoiminnon kehittämisvaatimuksia ja löytämään myöskin niitä kehittämisen keinoja, joilla sitten yritys pääsee strategiansa toteuttamista palveleviin tavoitteisiin. Kiinteistöpalvelualalla olemme tehneet yhteistyötä Kiinteistötyönantajat ry:n ja sen jäsenyritysten kanssa Ura-avain-hankkeen parissa. Ura-avain-hankkeen tavoitteena on lisätä kiinteistöpalvelualan tunnettuisuutta ja vetovoimaa. Tulokset ovat olleet niin rohkaisevia, että tämä yhteistyö jatkuu myöskin nyt alkaneen vuoden aikana. Johtamiskoulutuksen esimiestyön alueella olemme laajentaneet geneerisistä, eli kaikille yhteisistä koulutusohjelmista, toimialaspesifeihin ohjelmiin. Viime vuonna räätälöimme sosiaali- ja terveysalalle uuden johtamiskoulutusohjelman, joka perustuu johtamisen erikoisammattitutkintoon. Tuossa ohjelmassa yhdistyy vankka osaaminen johtamis- ja esimiestyön haasteista, myöskin syvä ymmärrys siitä, minkä kaltaista johtamista juuri sosiaali- ja terveysala, siellä erityisesti hoito- ja hoivatehtäviin erikoistuneet yritykset ja yhteisöt tänä päivänä tarvitsevat. Osana AMI-säätiön strategiatyötä olemme analysoineet paitsi tämän äsken mainitun julkisen talouden kehittymispiirteitä, myöskin alan omaa kehitystä. Me näemme, että alalla eli koulutus- ja kehittämispalveluiden tuotannossa on tapahtumassa todella voimakas murros lähivuosina.
Tämä murros tarkoittaa sitä, että uudet palvelut korvaavat nykyisiä palveluita, vastaavasti uusia menetelmiä, uuden tyyppistä pedagogiikkaa tulee markkinoille. Amiedulle tulee merkittävästi uusia kilpailijoita. Tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää määritellä itsemme, oma toimintamme, omat palvelutuotteemme ja myöskin oma osaamisperustamme uudestaan.